Kahdeksannen luokan oppikirjan kahdeksannen luvun ensimmäinen osa. Toisen maailmansodan syttyminen. Alaotsikko. Sodan uhka kasvaa. Länsivallat olivat koko ensimmäisen maailmansodan jälkeisen ajan pelänneet Neuvostoliiton uhkaa. Neuvostoliitto oli ilmoittanut avoimesti tavoittelevansa maailmanvallan kumousta. Kuitenkin 1930-luvulla esiin nousi uusia uhkia. Taloudellinen lama, erilaiset ääriliikkeet ja etenkin Hitlerin valtaan nousu aiheuttivat epävarmuutta. Vuonna 1936 syttyi Espanjan sisällissota. Siinä vastakkain taistelivat vaaleissa valittu vasemmistopuolueiden hallitus ja kenraali Francon johtamat oikeistokapinalliset. Fasistinen Italia ja Natsi-Saksa tukivat Francoa ja länsivallat ja Neuvostoliitto hallituksen joukkoja. Etenkin Saksa käytti tilaisuutta hyväkseen testatakseen uusia aseitaan ja kehittämiä menetelmiä. Oikeiston joukot voittivat sodan vuonna 1939 ja Espanjasta tuli Francon johtama diktatuuri. Kuitenkaan Espanja ei liittoutunut kovin tiukasti Saksan tai Italian kanssa. Kaukoidässä Japani oli kärsinyt suuresta lamakaudesta ja pyrki paikkaamaan talouttaan valloittamalla uusia siirtomaita. Se liittoutui myös Saksan ja Italian kanssa. Laajeneminen Kiinan alueelle ei onnistunut ilman sotatoimia, jotka lopulta aloitettiin vuonna 1937. Sota jatkui aina vuoteen 1945, eli toisen maailmansodan loppuun saakka. Japanin toiminta Kiinassa oli hyvin raakaa ja kiinalaisia kuoli mahdollisesti jopa 20 miljoonaa, suurin osa siviilejä. Sodan tunnetuimpia tapahtumia on Nankingin verilöyly, jossa japanilaiset tappoivat yli 300 000 kiinalaista muutamassa päivässä. Väliotsikko. Saksa valmistautuu sotaan. Saksassa Hitler oli jo vaalikampanjoissaan hyökännyt Versain rauhansopimusta vastaan. Valtaan noustuaan hän ryhtyi järjestelmällisesti rikkomaan sopimuksen ehtoja. Saksan teollisuus valjastettiin asevarusteluun ja yleinen asevelvollisuus palautettiin. Rauhansopimuksessa kiellettyjä aseita, kuten lentokoneita, panssarivaunuja ja sukellusveneitä, ryhdyttiin valmistamaan jälleen. Tavalliset saksalaiset olivat tyytyväisiä, sillä teollisuuden kasvu tarkoitti lisää työpaikkoja. Hitler ilmoitti haluavansa muuttaa myös Saksan rajoja. Saksan länsiosat oli demilitarisoitu rauhansopimuksen myötä, mutta vuonna 1936 Hitler marssitti sinne armeijansa. Ranska protestoi, mutta ei puuttunut tilanteeseen voimatoimin, koska Iso-Britanniassa katsottiin Saksan jo sovittaneen tekonsa ensimmäisessä maailmansodassa, eikä apua luvattu. Vuonna 1938 Saksa liitti Itävallan itsensä itävaltalaisten natsien avustuksella. Muut maat protestoivat, mutta eivät aloittaneet sotatoimia. Niinpä Hitler uskalsi ryhtyä vielä suurempaan uhkayritykseen. Vielä samana vuonna Saksa syytti Tšekkoslovakiaa siitä, että se sorti saksankielistä vähemmistöään. Hitlerin mukaan ongelma poistuisi vasta, kun saksankieliset eli niin sanotut sudettialueet liitettäisiin Saksaan. Syksyllä 1938 Münchenissä järjestettiin kokous, jossa Hitler neuvotteli Ranskan, Iso-Britannian ja Italian kanssa Tšekkoslovakian tilanteesta. Tšekkejä neuvotteluihin ei päästetty eikä Neuvostoliitolta kysytty mitään. Hitler lupasi, että Saksan aluelaajennukset päättyisivät ja niinpä Ranska ja Iso-Britannia suostuivat sudettialueiden liittämiseen Saksaan. Brittien pääministeri Neville Chamberlain ilmoitti sopimuksen taanneen rauhan meidän aikanamme. Seuraavana vuonna Saksa kuitenkin liitti loput Tšekin maasta Saksaan ja teki Slovakiasta saksalaisten määräyksiä tottelevan nukkevaltion. Nyt länsivallat ymmärsivät Hitlerin huijanneen Münchenissä. Ne kiihdyttivät armeijoidensa varustelua ja ilmoittivat takaavansa Puolan itsenäisyyden. Hitler oli nimittäin uhannut kaappaavansa seuraavaksi Puolalta sen saksankieliset alueet. Hitler oli kesällä 1939 valtansa huipulla. Hän lähetti ulkoministerinsä Moskovaan neuvottelemaan sopimusta Neuvostoliiton kanssa. Koko maailman hämmästykseksi periviholliset Saksa ja Neuvostoliitto solmivat hyökkäämättömyyssopimuksen, jota ryhdyttiin kutsumaan ulkoministereiden mukaan Molotov-Ribbentrop-sopimukseksi. Vaikka asiaa ei julkistettu, levisi nopeasti tietosalaisesta lisäpöytäkirjasta. Siinä Saksa ja Neuvostoliitto jakoivat Euroopan kahtia.
Neuvostoliitto saisi Suomen, Baltian maat sekä osan Puolasta ja Romaniasta. Saksa taas valtaisi pääosan Puolasta. Näin Hitler oli varmistanut, ettei joutuisi kahden rintavan sotaan. Tosin hän oli varma, etteivät Ranska ja Iso-Britannia uskaltaisi aloittaa sotaa Puolan vuoksi. Kappaleen teksti päättyy. Kuva 1. Frankon joukkoja avustaneet saksalaiset pommikoneet tuhosivat Pohjois-Espanjassa Guernican kaupungin vuonna 1937. Tämä herätti suurta tyrmistystä ja protestointia, sillä pommituksesta seurasi runsaasti siviiliuhreja. Kuitenkin esimerkiksi Iso-Britannia ja Ranska olivat suorittaneet siviilipommituksia jo aiemmin omissa siirtomaissaan. Kuuluisa espanjalainen taidemaalari Pablo Picasso maalasi kuuluisan sodanvastaisen maalauksensa Guernica, joka on vasemmanpuoleisessa kuvassa. Oikealla näkyy raunioita todellisesta Guernicasta. Kuvien lähteet Wikipedia. Kuva 2. Kuvassa suomalainen sukellusvene Vesikko. Koska Versaan rauhansopimus kielsi Saksalta sukellusveneet, Suomi auttoi Saksaa rakentamalla telakoillaan veneitä saksalaisten puolesta. Kuitenkin Suomen valtio osti osan Saksalle luvatuista veneistä. Vesikko oli yksi myöhemmin pelkoa herättäneiden U-veneiden esikuvista. Kuvan lähde Wikipedia. Kuva 3. Kartta Saksan aluelaajennuksista vuosina 1935-39 ennen toista maailmansotaa. Kartta Jussi Kämäräinen. Saksan aluelaajennukset ennen toista maailmansotaa. Saar kansanäänestyksellä vuonna 1935, Itävalta vuonna 1938 eli Anschluss, Tšekkoslovakian sudettialueet vuonna 1938, Münchenin sopimus, Tšekinmaan miehittäminen alkuvuonna 1939, Böhmiä määri, Memel Liettualta syksyllä 1939. Kuva 4. Syksyllä 1939 solmitun Saksan ja Neuvostoliiton välisen etupiirijaon kartta. Kartta Jussi Kämäräinen. Punaisen linjan vasen puoli, länsipuoli, kuului sopimuksen mukaan Saksalle. Oikea puoli, itäpuoli, Neuvostoliitolle. Luku 8 päättyy.